Moikka! Tänään mulla on vuorossa nämä korvalehteä pitkin kiipeävät korvikset. Eli tässä on tää ensimmäinen, mikä mulla on korvassa nyt. Niin, tän kun mä näin, niin mä olin ihan rakastunut. Tää oli mun mielestä niin kaunis ja näyttävä. Ja tässä on myös semmonen kiva puoli, että esimerkiksi jos tää nyt ei satu pysymään ylhäällä, jos sulla on niin ohut tää korvalehti, niin sen voi myös pistää näin. Ja sehän näyttää siis ihan normaalilta, kauniilta roikkuvalta korvakorulta. Siis ihan todella kätevä. Sitten mulla on myös toisenkin mallisia. Eli käytetään tästä vaikka. Mä yritän nyt näyttää tätä mekanismia, mutta ei näköjään tarkemmin. No, mutta joka tapauksessa. Tämähän on siis ihan yksinkertainen periaatteessa. Tässä ei ole mitään ylimääräistä näpertämistä. Kunhan vaan löytää sen korvareijän. No niin. Näin. Elikkä tääkin on tosi kaunis ja tässä on se kiva juttu, että sulla ei tarvi olla niitä 3 tävistysreikää, jos sä haluat pitää tämmöstä niinku yhdistelmää, vaan tää periaatteessa ajaa sen asian, koska mä itekin oon kattonut mun kaverilla on tosi kivasti, kun sillä on monta just tävistysreikää. Ja se näyttää niin kivalta, kun ne korvakorut menee siinä, mut sit tosi mä en välttämättä halua lävistää niin paljon itseäni. Niin tää on just sen takia tosi kiva. Sitten on vielä toisen mallinen tästä samasta, tai siis erilainen. Pitää vähän. Ja se on siis ihan samanlainen kuin toi äskeinen, mutta vaan ainoastaan